No niin, Survivor PC täällä taas terve. Tässä tämä saa rakennettua ja sitten tuonne viereen tuommoisen puun. Mutta nyt sitten harmikseni huomasin, että joka vitun kerta kun mä tähän maailmaan tuun, niin ne kamat kaikki on hävinnyt. Joten me jouduttaa heittää hyvästi tälle maailmalle. Ja muissa maailmoissa sitä ei tapahdu. Vituttaa niin perkeleesti. Sille ei voi mitään. Tosiaan niinku kuulette, että mä oon saanut ton headsetin tänään. Kuulette tästä äänestäkin. Tämmösen kivaa hökkelikön mä sain tehtyä tässä ja huomasin, että se on sit näin, että aina katua tältä ne kamat. Kuten huomasitte, on vaihtanut skiniinkin. Ja ihan teille kiitoksia, ketkä katsotte näitä minun videoita. Nyt sen verran on mukava yllätyksen saanut nähdä, että jotkut sentään kahtoo näitä minun videoita, että kiitos teille. Mä ajattelin, että tässä kestää tosi kauan, että te löydätte minut. Mutta kiitos kaikille. Kertokaa kavereille. Tosiaan niin kuin huomaatte, niin näistä chesteistä kaikista on hävinnyt minun kamat. No niin, me joudutaan vaihtaa maailmaa. Ei voi mitään. Kyrsii niin perhämästä. Sinne mennään vaikka tänne. Tuo nimi ei merkkaa mitään, täälläkin mä oon vaan käynyt seikkailemassa tuolla. Sitten semmonen sopiva paikka, mihin voi asettua. Lentähän nyt kuitenkin. Tuosta akkakia puusta mä assasia, miten se nyt lausuttaa. En oikein tykkää siitä, niin mä haluaisin ehkä tuohon tummaan tammi mehtään. Taas haasta. Tän merkille muuten tuo. Täällähän on tämä saakelee. Joo. No, mikä se nyt? Mistä ne pystykään taas? Saako ne täältä?
Ai et. Joo. Niin. Tämä pitäisi muuten tehdä tämä Twitch, niin pois sitten tehdä teidän kanssa stream. Joo, kyllä tämäkin menee nyt vaihtoon. Video. Näin. Okei, se oli kyllä mukava, kun tämän headsetin saa tästä, niin vaan tätä ihan kaikkia suhinaa en saanut pois tästä, vaan se minusta väheni tuo suhina kuitenkin jonkun verran. Etsitään mahdollisimman pitkälle tätä videoa, niin voitais tehdä talo. Oikeastaan tässä jossakin se olisi. Joo. Tämä oli niinku aivan unelmaisen. Tuossa on vuoret vieressä ja tämmöstä niin. Sitten mettää on vieressä. Vielä puuttuu vähän, että olisi tuo aavikko tuossa vieressä. Se vaan puuttuu. Mikä muu ei puutu. Nämä vuoret on siitä hyvät, että niistä löytyy yleensä helposti kaivoksia ja tommosia. Tai luolastoja. Joo. Kas siinä? Mitä ihmeellistä. Ei tähän oikeastaan ketään tuota puuta enää ruveta hakkaamaan. Mä varmaan lähden koneeltakin pois. Tässä heti kun saan lopetettua tämän videon, kun tuo ei viitti enää kauan olla. Löytyyhän tältä hiekka. Joi. Tämä on unelma. Tänne jonnekin tehdään talo. Nyt tuli semmonen lakipiki. Tästä otettu hiekkaa ja tämmöstä sitten lasia. Tähän johonkin tehdään taloon, niin tuolta voi ainakaan hakea puuta. Joo, mutta siinä se ihmeellisempää. Mä tiedän.
No, heittäkää jotakin ideoita, että minkälaisen talon mä voisin tehdä, että olisiko se iso vai pieni, olisiko 2-3-kerroksinen tai ihan vain 1-kerroksinen tai sitten samantyyppinen kuin mikä mulla oli siinä aikaisemmassa maailmassa se talo tai jotain tämmöstä. Mutta niinku alakutalouksi mä en niinku rupea mitään hirviä isoa projektia tekemään. Mutta ehkä tässä mitään ihmeellisempää. Se oli Survivor PC. Kiitti kaikille katsojille edelleenkin. Mutta se on moro.